Kyllä on tullut semmoinen tosi niinku joukkue meistä, koska tässä on kuitenkin samat tyypit pyörinyt vuosi vuodelta. Ja vaikeuksien kautta ollaan tultu B-divarista, tästä on A-divari ja EM-kisoihin ja nyt MM-kisoihin. Niin kyllä tää on mulle merkannut. Kyllä tää matka tänne, missä me ollaan nyt, niin tää on ollut ihan erinomainen. Vaikka me ei oltaisi ennakkosuosikkeja niinku muiden silmissä, niin ei se tarkoita sitä, että me lähdetään vaan rallattelemaan noihin peleihin, että lähdetään katsomaan mitä käy. Kyllä me uskotaan siihen meidän omaan tekemiseen kuitenkin. Tavallaan se erottaa ne kovimmat pelaajat toisistaan se, että silloin kun ei ole se paras fiilis treenata, eikä huvita, olisi muut tekemistä tälleen näin, ja silti löydät aikaa parantaa itseäsi pelaajana. Ja löydät sä aikaa treenata, löydät energiaa vetää kunnon treenit ja tälleen näin. Yksi parhaimmista fiiliksistä, minkä voi saada, on se kun voittaa. Ja sit sen, että sä voit jakaa sen sun joukkuekavereiden kanssa sen voiton, niin se on yksi parhaimmista fiiliksistä, mitä on. Niin se on kunnia saada pelaa maajoukkueessa ja edustaa Suomea ja kuulla maamelaulu ennen otteluita ja tälleen näin. Ja sit pelaa oman maan puolesta.